Toivotaan, että tässä rekordauksessa kuuluu sunkin äänet. Ai vittu nää äänet on kovalla. Mut se ei haittaa mitään, koska mä laitan ne hiljaisemmalle. Triple killi siitä. Heli heti kun mä joina se. Vittu mä olen boss. Mä voin tänäänkin pelata sitten paskaa. Vähän aikaa. Silleen pari matsi varmaan. Ei vittu mä oon retardi. Se ampumaan sivusta, mä en tajunnut mitään. Mun FPS ei oo 250, tää ei oo kiva. Tai joku 130 ehkä tuurilla. Se on aika ärsyttävää. Tää huomaa kun lagii enemmän kuin normaalisti. Ja nyt mut stunnataan. Ja mä spawnaan mut tapetaan siihen heti. Sama tyyppi tappoi mut 2 kertaa sekuntissa sisään. Sekin on aina mukavaa kun niin käy. Niin ei käy kauhean usein, mutta kuitenkin. Oho, toi ei kuollu. Se syö mun luoteja kuin härän persettä. Joo. Hyvä vertauskuva oli siinäkin. Näin sitä mennään. Ai, miksi mä hyppäsin? Miksi toi istuu siinä? Vittu, mulla menee paskasti. Hei,